Suomessa ahtaasta lavosta rahjaan koirineen. Olen on hellon ja vapaan yhden näin loppuvan lyhyen. Perusperä vastaan säätöperä. Kyllä. Olander kritisoi. Jotenkin kireellä, oudolla vireellä, kennelten kaisto soi. Korskasin tuomiset, ei sinne huomisen näin. Hukuimme haaveisiin, aikavuoden häviöön vahvasti uskottiin. No niin, paikalla! Tänne näin! Luoleja ihasteltiin. Lauloimme tuttuja, kurkia, juttuja. Noudoin ympäriin. Hei, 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 kovasti vain. Ihmeteltiin. Me hoivattiin lujaa ja lahti vasaani hoi! Puhuimme Matista seikun. Tuossa on kana. Anna vaan käskyä. Anna vaan käskyä, saadaan ilmaan se. Hyvä. Perkele! Ei, se otti sen perkele. Se mies, jota paliksi kutsutaan. Eikä ampuko kuollutta. Siunattu vuorenmaa, kehuttu vuorenmaa, ota hoivisi. Nyt lähtee pian. Nyt. Treenit heitä kun syö, loppumaton on syö. Nyt he huilaa ja hoilaa, nyt he ryhmää ja juo. Heidän koiransa on hevosen kaltainen, poika lukea on sulmakanaalin. Koivassa muuhunpaan hyvä harrastaa on. Koirat toimii, jos toimii. Mitä väriä siellä on? Paikko! Paikko! Seunattu nuoremman. Koira harrastaa, koita luomarin hommia. Ei se ole sen aina vaan. Lavitus kailee, kustu haastelee. Mistä löytää koira, joka on ei ole jalka. On, jalat siipi poikki. On, vielä testaamaton sähköpanto. On tuossa maaskana tuo. Siipi. Kuhimistellen, selkää köyristäen. Taikavuori on tyyni ja rauhallinen. Tää koira taas me näin näin. Sinattu vuoremaa, kehuttu vuoremaa. Tämä tarina kyllä nyt loppuassa. Ja kun koirat on vieksetty henkieveriin, otan puhelun häijälle näreen keneliin. Käske vaan. Vaikka! Ei! Noutto! Nouda!
Mihinkä se lähti? Uuden. Hei, tänne päin! Sinne päin. Tänne päin! Autot on tuolla! Joo, mutta joo. Eikö sä oo kartalla? Hukkanen, sulla on kaiken maailman elektronisia härpäkkeitä, niin paa päälle niitä. Ohjaaja sieltä saapui. Siihen kohtaa se on. Tuos, joo. Siitä tuosta, no se on tossa puun takana. Tuosta, no. Tuonne. Seisoo, seisoo. Nyt olis. Ei se seiso, kun se istuu. Se istuu. Istuen seisoo. Ei, herele. Joo, joo. Antaa mennä nyt vaan. Ammu. Justiin kaiken. Varokke! Siitä ei tuu pisteitä. Niin. Ettekä tiputa, ettekä tiputa. Vittu, tää on imeellä tää poro. Eikä näitä sua näitä lintuja. Anna nyt ap... Nyt. Noni! Jätä! Noni! Ota! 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 Lähtee! Tahti! Väliin jättö! Muustana! Tuo oli kyllä päivän paras. Katsokaa tätä laajalla huulia. Täällä kykketään, kun annetaan avanssia. Ei mene perähän, kun saa narulla pidettyä kiinni. Tuo pois se koira siitä. Anssi! Se voi olla se... Se voi olla se kuollu lintu. Ei ollu. Koira meni tuonne. Se oli tuolla saatana. Eri pitäjä sen. Tuolla tänne. Nouto, ei riistetty. Nouto! Mene vai. Tähän voi jää kärsätä miehiä. Kyllä, vaan ammut. No niin, ihan oikein. Se otetaan nouto. Siinä puun alle nyt seisoo. Tuossa on kaatunut puu. Siitä lähti. Paikka! Paikka! Otan. Tänne. Kukka näin mieltä keskity koira. Nyt vielä. Maan! Maan! Hyvä.